Ei saatana. No niin, toi paska on siis. Elämäni Suomessa on todella harmaata ja tylsää. Helvetti. Täällä ei tapahdu koskaan mitään. Ihmiset on kiireisiä. Turhaan. Kukaan ei uhkaa koko maailman turvallisuutta. Ei maailma tarvitse sankareita. Batman, Spiderman, vittu arska. Ne on kaikki turhia kuin kasa paskaa. Raimo, isäni joulupukki on kidnappattu. Tää? Joulupukki on kidnappattu. Ei, Peini. Mä en voi tehdä sitä. Se on laitonta, ymmärräksää. Poliisi on uhannut mua oikeustoimilla, jos mä vielä jatkan näitä mun supersankaritoimiani. Mä voin joutua vaikka kiven sisään, saatana. Mä oon nyt pahoillani. Mä en voi olla. Kuinka sinä, Raimo, voit olla tuollainen ässä? Vellihousu! Kuukunanmuna! Kamelin varmas! Homo! Johannes Urpo Kristian Risto Virtanen! Kukaan ei kutsu minua homoksi! Ei saatana! Kukaan! Tajuuksä? Raimo! Sinun on autettava! Et voi antaa kaikkien joulun mennä pilalle sen takia, että joulupukki on kidnappattu! Ja mietin niitä kaikkia itkeviä lapsia, joiden joulu menee pilalle, kun ne ei saa lahjoja. Tiedätkö me tuntelut, se on vittu, missä me tuntelut?
Satanan pukki, nyt sä kerrot missä sun poikas on töissä. En takuulla kerro. Sinun on kerrottava. Muuten tapaan hänet nopeasti. En voi tehdä sitä. Lapset eivät voi olla miehelle näin tärkeitä. Kerro! Hän on... Kerro, saatana! Pornokaupassa! Voi jumalauta. Tarkoitatko sinä, että sinun poikasi työskentelee aikuisviihdekaupassa? Kyllä. Olet sinä varsinainen ihmisriekale. Häpeäisi. Victor, selvittäkää aikuisviihdeliikkeen nimi, jossa Pein Virtanen on töissä. Seuratkaa häntä kotiin ja tuokaa hänet minulle. Elävänä. Poikasi Pein on nyt tuossa viereisessä huoneessa. Hänen kidnappaamisensa oli todella helppoa, koska hän on todellinen luuseri. Ja sitten, kun etenen suunnitelmassani seuraavaan vaiheeseen, se tulee olemaan minulle erittäin miellyttävää. Mutta teille kummallekaan ei. Mitä sinä sitten aiot tehdä? Minä aion kuvata
eroottisen videon, jossa minä ja sinä yhdymme erittäin miellyttävästi tuossa viereisessä tilassa. Ja poikasi saa katsoa sitä vierestä. Sinä on... Sinä se kuuma! Sinä säkin oppi! Sinä viitsisi kutsua sinä kyllä, tuollaisilla nimellä sinä... Puurapää! Kulleja ystäväni! Mitä vuorinikin sanoo? Ja tottut! Ei voi mennä näin! Sinä et voi tehdä tätä joulua! Sinulla on ihan kasvot! Ei! Kamalaa! Apua! Joku hullu on kidnappannut mut. Huomattu se hän on aivan kamala! Tiedätkö missä olet? Ei mitään hajua. Mä oon aivan lost. No miltä se näyttää? Mä en tunta merkkiä saatana nyt! Täällä on jotain rikkinäisiä huonekaluja ja kaksi jotain kirkasta valoa. Tähän tulee nyt. Älä saatana vielä lopeta! Pieni hetki vielä! Älä vielä jumalauta! Älä vielä! Hyvää iltapäivää. Minä olen Kalle, 30 senttiä kovanen. Ja minulla on sinun isäsi joulupukki viereissä huoneessa. Vankina. Ja minulla on suunnitelma hänen varalleen, joka on minulle erittäin nautinnollinen. Mutta hänelle ja sinulle se on erittäin epämiellyttävä. Miten noin herttaisen, pullean miehen lapsi voi olla tuollainen vätys? Kuuntelet paskaa metallimusiikkia. Ja olet muutenkin. Käykö se saatana töissä? Joo. Missä? Älä sano mitään. Rakkaat Goktuben katselijat, vai sanoisinko ystävä? Meillä on tänäänkin studiossa kuuma julkisnimi. Ei tälläkään kertaa Jasper Pääkkönen. Jumalauta se on kuuma. Mutta tänäänkin on suuri nimi studiossa. Hyvät miehet ja sonnit, the one and only joulupukki. Pysykää kanavalla.
Kuka sinä olet, ihmis, paska? Turpomies! Supersankari! Vittu, mä tapan sun! Olen olemassa kipääriä, paska! Valmiina kuvauksia varten. En malta odottaa. Ikävä kyllä minun on tainnutettava sinut Sirron ajaksi. Mitä? Koska en voi luottaa siihen, että tulet rauhassa. Oi. Olen pahoilla. Oi. Mitä hän muori ja tontut sanoo? Se on joku homo. Homo? Miten niin? Mitä vittua se haluaa? No ei sitä ainakaan. Se on ihan umpi hintti. Gay. Kuuluukohan pahamaineeseen Gays We All Rule The World -järjestöön? Gays Will Rule The World on maailmanlaajuinen järjestö, jonka päätavoitteena on alistaa heteroseksuaalit homoseksuaalien valtaan. Suurin osa seksuaalivähemmistöistä ei hyväksy järjestöä, koska se on liian provokatiivinen. Suurin osa seksuaalivähemmistöjen jäsenistä on kuitenkin rauhallista ja mukavaa väkeä. En tiedä. Onko hänellä suunnitelmaa? Hän aikoo ottaa isäni väkisin. Sinä et voi pilata tätä. Olen odottanut tätä liian kauan. Että olet sairas! Onks sitä katsoa tämmöstä hinttiä? Poistu talostani tai käytän voimakeinoja. En voi antaa tuollaisen naamiopellen pilata suunnitelmaani. Miehet pääsevät jalkojenne väliin, mutta naamioidut supersankarit, kuten sinä, kiihoittavat minua! Saastainen kukkelipoika! Isäs häpeä sua! Älä vedä mun isää tähän! Voi! Kukkeli on häntu! Älä joo!
paskaa! Toimita se homo helvettiin! Nyt! Hyvää päivää, herra Virtanen. On erittäin ikävää, että naamioystäväsi pilasi suunnitelmani. Millä nimellä sallit minun kutsua häntä? Hän on turpomies. Supersankari. Turpomies? Vai niin? Antaisitko hänelle matkapuhelimesi? Turpomies, se on se homo. Olen Kalle, 30 senttiä, kovanen. Koktube-sivun ylläpitäjä ja romantikko. Vittu, mä oon kipeä! No mitä sulla oli asia? Aivan. Minulla olisi sinulle haaste. Sinun täytyy voittaa ystäväni Jorma Jet Jeremy nyrkkitappelussa. Jos voitat, vapautan joulupukin. Jos et, tulet seuraavaan videoni tähdiksi. Mä en puhu mun videoihin, jos tulee! Hyi saatana! Jumala. Jos et suostu, joulupukki kuolee. Perkele! Missä sä olet? Rönnqvistin sorakuopalla. Tule yksin. Homma! Mitä tosi kyseessä?
Pomoystäväsi kuoli. Antaudu! Minä en antaudu koskaan. Miksi te haluat tehdä pahaa joulupukille? Miksi en voisi kertoakin? Koska te molemmat kuolette pian erittäin kivuliaasti. Kaikki johtuu lapsuudestani. Minun isäni oli muuten mukava mies, paitsi että hän löi ja haukkui minua. Kaikki eskaloitui eräänä joulukuisena iltana, kun hän sanoi minulle jotain todella ikävää. Kuule, Kalle, on tullut aika kertoa sulle, mikä kaikki on perseestä. Sinä olet perseestä, joulu on perseestä, sun synttärit on perseestä, nimipäivä on perseestä, vappu on perseestä, juhannus on perseestä, naiset on perseestä, homot on perseestä, eläimet on vähemmän perseestä, sun kaverit on perseestä, sun tulevat kaverit on perseestä, kaikki, joita sä ikinä näet, on perseestä. Mutta muista, Kalle, sun isäsi ei ole ikinä perseestä. Anna tulla senkin naamioitunut pelle, jos uskallat ottaa vastaasi kolminkertaisen homojudon pronssimitalistin. Hyvä turpomies, sinä teit sen! Totta, Mooses! Viedään tämän neiti homoleirille! Kyllä me siitä vielä hetero tehdään! Kyllä! Kiitos!
oi että, olipas se touhua. Antaisiko muori pukille pitkästä aikaa piparia?